Hei! Ihanassa syrjässä. Hei, sori kun meistä ei ole kuulunut mitään. Toi viime viikko meni vähän meidän kuvausten osalta kätöseen, koska tapahtui asioita, joita emme odottaneet. Niin, tapahtui, oli. Mut Joonas on treenannut todella hyvin ja syönyt ruokavalionsa mukaan. Ja paino on pudonnut tosi hienosti. Saman kaksarista on vähän lähtenyt. Niin, mä katsoin heti, että kyllä on mies ihan hirveesti komistunut. Mut joo, kerro vähän, mitä sä oot tuunannut? Joo, eli mä oon vähänkään tosiaan niin tähdännyt siihen, että mä käyn joka aamu. Otan ne niin tavaksi oikein, koska mä tiedän, että siinä menee niin vähintään 20 päivää, niin tavat muuttuu. Mä oon käynyt aamulenkillä, 6.30 herätys. Siinä vähän semmonen niin pieni hetki itselle, katsonut vähän päivän uutiset. Sitten niin heittänyt kamineet niskaan pihalle. Ja sit mä oon käynyt pelaa vähän niin säbää. Säbää, joo. Ja tiedät mitä? Siis niin järkyttävä kipu seuraan päivän. Mä ajattelin, että ikänä niin säpät meni ihan täysin makumaan, se ei voi enää. Mulla on videomatskua siitä myös, mutta ehkä hei, kaikille joensuulaisille terveisiä, koska Joensuu on ihan mieletön säpäkaupunki. Niin on myös Rauma. Terveisiä myös Raumalle. Salvaa. Sit mä oon tosiaan ihan keskittynyt siihen, mitä mä syön, eli pyrkinyt siihen, että vähän pienempi lounas, sitten välipalaa, maastanut rahkaa, paljon rahkaa, jos on 50% proteiinia tai jotain, mä tiedän. Yrittänyt täällä näin ihan hyvää puuroa aamuisin ennen töihin lähtöä kahviin. Ja kahvin nautin myös niin kuin coconut, ihan tyhjälyä. Siis kookospähkinä öljyn kerran. Kylmä puristettu kookosöljy. Just se. Niin kookospähkinäöljy. Joo, kookosöljy. Niin, suora käännös. Mut anyway, tässä on vähän niinku sitä. Ja mä en tiedä, että onks mulla ollut päivä, jolloin mun kroppa on jos jostain niinku särkenyt tai ollut kipeä lihaksi. Se on ihan normaalia kyllä alussa. Joo, et pientä väsymistä on ollut. Tietysti niin ruokavalio muuttuu ja niin elintavat muuttuu, niin odotinkin sitä, että pieni semmoinen väsymys on koko ajan. Ootko tulossa huomenna mun spinning-tunnille? Olen. Kyllä mä tuun. Yes. On pakko, nyt on pakko. Mut ihan ei mitään. Treeno on vähän hiimas lihaskuntoa, vähän punnerellu, vähän vatsaa. Mä olisin sanonut, että roikkumaan niin hihat. Mulla on semmonen tanko, joka on nyt ovessa. Joo, mitkä tulee tästä. Just. Joo. Ja tiedätkö, nämä on aika kempää. Joo, sä pystyt tekemään hyvin. Jalan polven nostoja ja... Joo, jalan nostoja meni muuta vähän niin kuin täytyisi venytellä, kun ei ne oikein pakka suoraksi tulee laittaa. No, muuten ihan jepa, niin polvet nousee, mutta tää suoraksi laittaminen. Nyt no, kato. Mieletön. Spakaati. Tai spiraali. Joo. Mut muuten siis tää on ollut ihan arkea. Ihan kiva, siis mä oon tykännyt. Okei, hei. Mä lupasin suunnitella Joonakselle kotitreenin. Ja nyt mä näytän tässä itse asiassa 3 niistä liikkeistä, mitä mä oon suunnitellut siihen kotitreeniin. Elikkä koska Joonas treenaa pääsääntöisesti himassa, niin me haluttiin hyviä, helppoja ja tehokkaita liikkeitä. Ja Joonas ei kuitenkaan lähde ihan nollista, niin sen takia haluttiin myös pikkasen haastavuutta niihin liikkeisiin. Elikkä alakropan liikkeenä on askelkyykky hypyllä, keskikropalle on linkkari tai oikeastaan puolilinkkari paremminkin, ja sitten käsiliikkeenä yksi mun ihan lemppariliike, elikkä ojentajapunnerus. Mut hei, aloitetaan siitä alakropan liikkeestä, elikkä askelkyykky hypyllä. Näin. Joo. Sä voit ottaa vähän vielä enemmän sen jalkojen väliin tilaa, niin sun on parempi tai helpompi pitää sitten tasapaino. No niin, ja jalka kerät suoraan eteenpäin ja siitä vaan terävästi kuin aropuku konsanaan. Mennään kalas. Jes, katse eteen. Jes. No niin. Ja oikein hyvä kädet edessä. Tai tosiaan voi myös ottaa tollaset pikajuoksia kädet. Se näytti hyvältä. Noin. Hei, ja sitten tässä on sitä ongelmaa, että polvi kolahtaa innostavasti lattiaan,
niin voi laittaa esimerkiksi vaikka jumppamaton siihen alle. Se on ihan hyvä idea. Ihana vaaka tuli siihen vielä loppuun. No niin, hei! Elikkä mulla olisi tässä edessä Joonaksen InBody-mittauksen tulokset. Elikkä kyseessä on siis kehon koostumusmittaus. Ja nyt olisi sitten aika käydä näitä tuloksia läpi. Ja tässä on siis tää kaavake. Ei näy sinne kameralle, mutta ihan sillä lailla pintapuolisesti nyt käydään tätä läpi. Ja mä vähän selitän Joonakselle, että mikä tässä on niin kuin meininki tässä mittauksessa ollut. Eli sun kokonaispaino oli 87. Se on tosi siitä jo nyt hiukan tippunut. Joo, tällä hetkellä taidat olla 84, eli kyse on se 3 kiloa tippunut. Tosi hyvin. Mut joo, varmaan osa netteitä. Näin mä oon kuullut joku kerran. Viisaa mä sanon. Kyllä, pitää paikkansa. Ja oikeastaan ne luvut, mitä meitä nyt kiinnostaa tässä sun kehon koostumusmittauksessa. No tietysti painokin on tärkeä, mutta ainakin mä omassa työssäni lähden aina sitä kehon koostumusta mieluummin muuttamaan. Eli paino ei kerro mitään ja myöskään niinku sen semmonen sokea seuraaminen ei johda mihinkään, se saattaa vaan tuoda lisää stressiä. Eli se, mitä me halutaan tietysti muuttaa, on rasvamassa ja lihasmassa. Eli me halutaan lihasmassaa lisää ja rasvamassaa vähemmän. Ja niin kuin paino, lihasmassa, rasvamassa osuudessa, me toivottaisiin tähän sitä sanotaan D-kaareksi. Eli lihasmassa olisi siellä kaikista korkeimmalla ja paino ja rasva jäisi sitten sen lihasmassan taakse, siis näissä arvoissa. Ja rasvamassaahan sulla on 26,2, eli prosentteina se tekee 30,2%. Ja anteeksi, miehillä semmonen alle 20 olisi se ihanteellinen. Kuitenkin siinä niin kuin rasvaprosentissa. Tuolla kytä, se on aika raju. Tuolla on ehkä herättävä. Et naisilla joku, anteeksi mä keskeytän sun, naisilla yleensä semmonen 20-25 on niin kuin normaali rasvan määrä, mutta miehet on kuitenkin geneettisesti tai luontaisesti rasvattomia, joten semmonen alle 20 on se, mihin lähdetään pyrkiin. Sitten meidän seuraava liike, eli puolilinkkari. Ihan mahtava keskivartaloliike. Sanoinko mä koko ajan ihan mahtava? No ei sillä ole mitään väliä. Tää on silti ihan mahtavaa. Ei voi ottaa, jos on niin mahtavaa. Niin. Kaikki on ihan mahtavaa, ihan mieletöntä. Okei, tiedän, mutta katsotaan miten sun core pelaa. Tämän mä otan. Noniin. Tää on semmoinen juttu. Hommiin siitä. Eli mitä? Sit oli niinku... Yes. Ja mahdollisimman pieneen kasaan. Yes. Puhallus. Ja yritä jättää jalat kädet irti lattiasta. Tosi hyvä. Ja sieltä vaan terävästi aina kasaan keskelle. Hyvän näköistä. 15, 14, 13, 12 ja viimeinen. Se oli siinä. Hyvältä näytti. No niin. Ylös. Seuraava mielenkiintoinen juttu on täällä vyötärö-lantio-suhdekohta. Sulla se olisi tuossa 0,99, eli taas me mennään sinne tavallaan niin kuin yläkanttiin. Eli tämä vyötärö-lantio-suhde, niin se kertoo ihan keskivartalo, tai iso luku kertoo keskivartalolihavuudesta, joka on sitten taas sitä kaikista vaarallisinta lihavuutta, mutta muistutan tässä, että paljon on kuitenkin ruumiin rakenteella myös merkitystä. Sitten mennään tuonne yläkulmaan, eli viskeraaliseen rasvaan, ja se on nyt ilmastu 4 senttimetreinä. Eli viskeraalinen rasvahan tarkoittaa sitä sisäelimiä ympäröivää rasvaa, eli sitä kaikista vaarallisinta rasvaa. Ja ikäryhmästä riippumatta, niin tämän luvun tulisi olla alle 100. Ja nyt Joonaksella on 121,5. Eli tähän mä haluaisin nyt kiinnittää huomioon. Ruokavaliossa selvästi korjaamisen varaa, liikuntaa liian vähän. Se on nyt aiheuttanut sit sen, että tänne näin on sit kertynyt liikaa. Okei, eli siis se, mitä me saatiin tästä InBody-mittauksesta irti, on nyt se, että rasvaa on liikaa ja lihasmassaa on liian vähän.
painoa Joonaksella oli siis 87 kiloa. Ja toivotaan nyt, että semmonen 10 kiloa. 10 kiloa, joo. 87, eli sit oltais 77. Ja tietysti toivotaan myös, että saadaan se rasvaprosentti pudotettua. Et en nyt tiedä, että ehditäänkö ihan tässä 10 viikossa pudottaa sitä 10 prossaa. Tulee olemaan aikamoinen haaste, mutta aina kun mennään niinku sitä kohti, niin kaikki on kotiin päin. Just näin. Sitten meidän viimeinen liike on ojentajapunnerus. Eli se ottaa tänne käden alaosaan, joka on varsinkin usein meille naisille ongelma-alue. Ja tää on siihen erittäin hyvä liike. Eli tässä on tosiaan tärkeää se, että kyynärpää nuolee kylkeä koko ajan. Voit ottaa vieläkin hieman kapeamman otteen, sormet suoraan eteenpäin ja siitä just noin ja punnerat ylös. Näin se menee hienosti. Yläselkä tiukkana, katso voi olla sinne alaviistoon. Ja muista hengittää. Ja 15. Ja 14. 13. 12. Ja viimeinen. Hyvä. Hei, se oli siinä. High five. Eli hei, ottakaa ihmeessä vinkkejä tästä teidän kotitreeniin. Siinä on 3 ihan huippuliikettä. Eli kerrotaan vielä askelkyykky hypyllä, linkkuveitsi tai oikeastaan puolilinkkari, että joku ei nyt sit ala korjaamaan meitä. Ja viimeisenä oli sitten toi ojentajapunnerus. Jes, tuntuko tehokkaalta? Tuntuu, joo. Hyvä. Hyvä. Mahtavaa. Erityisesti vatsa.